Okei, joo. Kun me ollaan kyllä kaksi tänne, niin mennään vaan tonne. Niin se on hyvä. Ja se on, eli se on sitten tuo ympyrä. Noin, tuo ympyrä. Hiilivaari on oikeesti tosi kivan näköinen, eli meidän täytyy aloittaa. Onko Polkon tekemä? Ihan ei ole, mutta sitten totta kai kalusteissa monen suutaan. Mut siellä on sellaisia kylttejä, mitä me ollaan niistä tehty. Mutta tää on homma. Tässä. Otetaan tää niin kun hallintaan silleen, että alue kerrallaan, koska tässä on tätä lääniä. Niin. Elikkä vedetään näin poikki. Ja sitten team number 1, Niina, Hanna, Suvi, Sepi. Ines Osso. Se on se. Tiimi. Te otatte tän oikean puolen hallintaan, koska tää on vasemmalla nää vessat. Mä voin hoitaa tää ihan yksin. Mun mielestä on tosi reiluja. Niin mä otan ton noin. Eikö tästä vessaa koko päivä? Aloitatte ton noin. Hei, nyt hiljaa. Aloitatte tänne. Tässä on sellaiset pienet portit tässä kohtaa. Se tapahtuu silleen, että siinä vaiheessa kun humalantila on noussut, niin te menette sinne porteille. Pidätte rajausta siinä, että kukaan ei tule sisään, kukaan ei lähde ulos. Lähdetään tästä näin eteenpäin. Tekninen piirtäjä. Se on se sama kartta, mikä tässä. Joo, on. Aivan. Täällä on keikka. Eikä rantalavalla huomenna. Tohon aikaan on PMP. Noniin. Joo. Niin tästä mennään suoraan tohon päin. Tässä on kaiken näköisiä kojuja. Sä otat vasemman puolen ja sinä, Niina ja Hanna ottaa oikean puolen. Noniin. Pyöritätte nämä mestat saman tien hallintaan. Otatte vaan niinku, ei otatte vaan kiilat eikä teltoa, että homma menee sinne. Ylihuomen tuuleen. Tähän näin. Tossa noin, nyt on meidän kiinni. No, unohdetaan ne, koska ne on niin hyviä tyyppejä. Ja mut tässä näin on semmonen barrikadijuttu. Ei mennä sinne ollenkaan, vaan mennään tästä suoraan tänne. Hämätään. Täällä on taas anniskelu. Joo, täällä on anniskelu. Tästä näin mennään moneen eri suuntaan, kaikki. Harmaalle alueelle. Katsotaan, että mistä tiskiltä saadaan parasta palvelua. Ja sitten sen jälkeen ruvetaan tunkea porukkaa tänne alueelle. Tässä on nää vessat, ei pidä paikkaa. Ei pidä paikkaansa. Noniin, mut eli... Se PMT. No me mennään tähän reunaan, katsotaan tästä tonne noin silmät, tossa silmät, Noin, jes, tytöt laulaa. Hyvä musiikki. Tää on lauantai. Se on tää ympärä. Noniin, elikkä tuonne PMP, tsekki. Äijä joutuu olemaan, sori. No, on mun menoa. Se nyt on piirretty sinne, niin mennään aivan nimenomaan. Tästä näin. Ja sit jos me nähdään, niin kuin yleensä PMP ei ikinä petä ketään, niin jos rupee viluttaa, niin mehän mennään tonne lavaan eteen. Tästä näin. Tilanne haltuu, kaikki on ok, Samppa on lavalla. Hyvä. Elikkä homma haltuu. Noniin, elikkä tää unohdetaan, tää alue, täällä ei oo ketään. Sinne ei mennä. Katsoin siellä ei oo. Tämän jälkeen, noniin, tuosta lähdetään. Joko tuolta tai tuolta noin. Meidän kummatkin ryhmät, tässä on keskipiste, tässä lähdetään. Ja mennään tonne hakemaan yhdet oluet. Yhdet oluet. Ehkä snapsi. Ei oteta sen enemmän. Ei sen enemmän. No, pienet juomat. Okei, eli 1+1. Jatkuu. Noniin. Näin. Ja